Suunnittele kauhukahvaa kohti, jos sua huimaa. Volvossa on tyyli, kyyti pehmeä niinku plyysi. Ja Volvon etupenkki kaikki kauniitaiset nyysi. Pemareihin koskaan en mä löytänyt kaitatsi. Nerut on lailla meikäläisen jätti teiden varsi. Pullot on ratsu, Volvo perseen alla näyttää suuntaa. On pyristely muiden merkkien aivan turhaa. Volvon virtalukkoona vai kääntyy kone jyrähtää. Ompeleilla on nihkeempää kun niitä joutuu työntää. Tää on niin mahtavaa lappulattiaan tattaratatataratapana alla kun kiitää. On kyyti pehmeetä hattaraa. Miks turhaan parasta vaihtamaan vaihde vaihtumaan niin jäädä maatumaan. Maastovaral taittuu mökkitiet skinet kannot puskuria vie. Kyllä Volvolla pärjäät säällä kun säällä hangessa soral mettässä jäällä. Väitä käytävänä teitä määräävä järjetön hevosvoimalukumäärää. Ostin auton tehokkaamman, musa pehkee mummoja pelottaa. Mä tulin parkkikselle, kun ritari S suoraan ruutuun kässärillä. Kesäkuuppa tää pian jo ois vielä driftaan talvin astoima pois. Ois nättiä ja Ferrarilla, mut onneks mulla on VHLVO, tottakai 40 pettakone surmaa tois tällaista ei oo. Rekkari kilpi värrää ja irtoo BMW-CO. Wannabe takaveto ekomunan jatkee muilla autoille ei oo saumaa. Tää on niin loistoauto, tää on sun unelma mun ajossa. Pientareella muiden autot jälleen savua. Ne on myöhässä kun mä oon ajoissa. Mä en ostais ikinä Opelia, kun sen kanssa ois aina korjaamolla. 0–100 Volvo niinku tänään tykittää, niin etupenkillä kuskia hyydyttää. Tää on mun luoton ratsutu kontti jäätävä suppari mahtu. Tullutakin puskee pöytön päästä. Volvolla selvit säästä kun säästää rahasi ja ostaa Volvoa mikäli ehtoon. Varmaankin tuolla talla pohjaa, sit mennään mä ohjaa Ruotsin kautta vaiks vittu Norjaa. Mä en korjaa, molla käy siellä ei muutenkaan paljon. Volvoja näy se on tattis, kiitos näkemiin morovaa. Kaasu pois vaikka karkuu koronaa. Taas tiellään vasemmalta ohi sieltä hintaamat antaa tietää. Janne Kylmerkin tietää. Joku huitoo tien varressa, silloin kone pelti kohti taivasta. Hätävilkut vilkkuu hangessa, Opelihan siellä on taas kohmeessa. Miks huidot tien varressa, kui sulla on kone pelti kohti taivasta? No hyppää kyytiin, mut etsi taivasta, jos koronaa sairasta tättäraa. Ostapa Volvo, sit on kyyti pehmeetä hattaraa. Ei tarvitse poskessa vilkuttaa. Hätävilkkuja tai mitään muutakaan. Se on niin mahtavaa luottokuva niinku peruskalliosta. Tää varmempi ku Ferrari testaa rossaa. Ei tarvitse talvella velata loskaa. Hätävilkut ne voi muille lahjoittaa. Se on niin mahtavaa luottokuva niinku peruskallio.